Hoitamisen sijaan sairaus on ennaltaehkäistävä. Lasten lihavuus on merkittävä terveyskysymys, sillä lapsena hankittu lihavuus säilyy yleensä aikuisuuteen. Keinot lasten ja nuorten terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen ovat yksinkertaiset. Ne ovat riittävä uni ja selkeä nukkumisrytmi, terveellinen ja monipuolinen ruokavalio sekä hyöty- ja harrastusliikunta. Kouluilla on merkittävä rooli hyvinvointihankkeen onnistumisessa. Kuntia ja kouluja on rohkaistava jakamaan terveellisen elämän toimintamallia, johon kuuluu kouluaterian koostumus ja oikeanlaisten ruokailutapojen opettaminen sekä koulu- ja välituntiliikunnan suunnitteleminen lapsia innostavaksi ja motivoivaksi. Vastuuta ei toki voi ulkoistaa pelkästään kouluille tai yhteiskunnalle. Yhtä tärkeää kuin on antaa nuorille mahdollisuus viettää terveellistä elämää, on heidän herättäminen vastuuseen omasta itsestään ja omasta terveydestään. Hyvinvointihankkeen tavoitteena ei ole painon alentaminen sinänsä, vaan siitä seuraava lapsen hyvinvoinnin lisääminen. Ylipaino vaikuttaa moneen muuhunkin asiaan kuin fyysiseen terveyteen. Se voi aiheuttaa muun muassa kiusatuksi joutumista sekä itsetunto- ja mielenterveysongelmia.